Oletko sinä ollut tilanteessa, josta olisit halunnut paeta? Yksi tällainen tilanne voi olla, kun susilauma on piirittämässä sinua ja oman henkesi vuoksi haluat hakeutua turvallisempaan ympäristöön, kiivetä ison siirtolohkareen päälle. Ehkä tilanne on sellainen, että joku toinen, ihminen, uhkaa sinun henkeäsi ja terveyttäsi väkivallalla. Mikä on ero saalistajan ja saaliin välillä? Ne eläimet, joita toiset eläimet saalistavat, ovat kehittäneet monia nerokkaita tapoja paeta. Hedelmäkärpäsen toukka pakenee hyppäämällä, vaikka sillä ei edes ole jalkoja. Luomakunnassa eläimillä on erityisiä kykyjä selviytymiseksi. Hedelmäkärpäsen toukka pakenee mahdollisia saalistajia, kuten muurahaisia, hyppäämällä tavattoman pitkälle. Vaikkei toukalla ole jalkoja, se saattaa hypätä jopa 30 kertaa oman ruumiinsa pituuden. Jos me voisimme tehdä sen, pystyisimme hyppäämään ilman vauhdinottoa 50 metriä. Tämä olisi kätevä keino paeta uhkaavasta tilanteesta. Toukka tekee sen käpristymällä palloksi ja tarttumalla suussaan olevan hakasparin avulla takapäästään kiinni. Sitten se jännittää vartalonsa voimakkailla lihaksilla, päästää irti ja sinkoutuu ilman halki kuin katapultin ampumana. Pakovaikeuksista on luontaista kaikille elollisille olioille. Kautta historian ihmiset ovat kokeneet tarvitsevansa erilaisia pakenemistapoja, eivät paetakseen vihollista, vaan sen sekamelskan seurauksia, johon ovat itsensä saattaneet tai joutuneet. Kristityt uskovat, että tulemme eräänä päivänä seisomaan Jumalan edessä ja joudumme tuomituiksi siitä, mitä olemme maanpäällisessä elämässämme tehneet. Paavali kirjoittaa kirjeessään näin. Meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä ajallisessa elämässään on tehnyt, hyvää tai pahaa. Johannes Kastajan isä lausui seuraavat sanat pienestä poikavauvastaan tähytessään kohti aikaa, jona Johannes valmistaisi tietä Jeesukselle ja hänen lunastustyölleen. Ja sinua, lapsi, kutsutaan korkeimman profeetaksi. Sinä käyt Herran edellä ja raivaat hänelle tien. Sinä johdatat hänen kansansa tuntemaan pelastuksen, syntien anteeksi antamisen. Näin meidän Jumalamme hyvyydessään armahtaa meitä. Korkeudesta saapuu luoksemme aamun koitto. Se loistaa pimeydessä ja kuoleman varjossa eläville. Se ohjaa jalkamme rauhan tielle. Ihmiset pohtivat kohtaluaan ja kysyvät, mitä tapahtuu heidän kohdatessaan Jumalan tuomiopäivänä. He miettivät, kuinka voisivat paeta. Raamattu tarjoaa pakotien. Se kutsuu sitä pelastukseksi. Pelastus tarkoittaa varjeltumista pahalta tai synnin seurauksilta. Niiden väärien tekojen, joita me itse teemme. Kristityt uskovat, että pelastus saavutetaan uskomalla Jeesukseen ja siihen, mitä hän on puolestamme tehnyt. On kirjoitettu. Kuinka sitten me voisimme välttää rangaistuksen, jos emme pidä arvossa sitä suurta pelastusta, jota itse Herra ensimmäisenä julisti? Ne, jotka kuulivat hänen julistuksensa, ovat sen todistuksellaan vahvistaneet ja välittäneet meille. Jeesuksen elämän tapaukset vakuuttivat hänen seuraajansa siitä, että pelastus tulee hänen välityksellään. He uskoivat, että Jumala Jeesuksen kautta tarjosi pakotien synnistä ja sen seurauksista. Juuri näin kristityt yhä nykypäivänä uskovat kaikkialla maailmassa. Miten siis sinä toimisit, jos joku uhkaa sinua väkivallalla? Vastaatko kristittynä väkivaltaan väkivallalla? Vai onko olemassa toinen, parempi vaihtoehto? Rukoilkaamme. Kolmiyhteinen Jumalamme, maailma on täynnä monia vaaroja. Ajaudumme ja joudumme tilanteisiin, joissa koemme tarpeen paeta. Herra, auta ja johdata meitä toimimaan oikein noissa tilanteissa.
Sinä tiedät, mikä on oikein ja väärin. Olkoon rakkautemme suurta Herraa, Jumalaamme kohtaan, koko sydämestämme, koko sielustamme ja mielestämme. Jumala, osoita meille, kuinka rakastaa lähimmäistä, vaikka koemme tulleeksi ajetuksi nurkkaan. Sinä johdatat meidät tuntemaan pelastuksen, syntien anteeksi antamisen. Amen.